milloin sä eka kerran huomasit, että talo on vajoamassa? No mä huomasin, että talo on vajoamassa siinä vaiheessa, kun mä ostin sen ja se oli kyllä ostovaiheessa jo tiedossa, että talossa on tämmöistä ongelmaa ollut ja sitten alkoi tämä kartoitus näiden eri vaihtoehtojen välillä ja sitä kautta sitten löytyisi tämä PowerPilin-systeemi. Tämä PowerPilin-systeemi soveltuu hyvin tällaiseen rakenteeseen kuin tässä mun talossa on, että se olisi ollut niin raskas sitten se perinteinen menetelmä, että otetaan kaivinkone tonne sisälle ja vedetään lattia poikki. Että tässä on etuja ja mä uskon, että tulos on vähintään sitten yhtä hyvä kuin perinteisillä menetelmillä. Joo, tässä tehdään nyt reikää tähän talon kulmalle tällä meidän erikoisporalla vuorotellen talon sisäpuolelle ja ulkopuolelle ristikkäin. Niin kuin näkyy tuossa kuvasta, niin me päästään ihan seinän vierestä alas, jolloin me saadaan se reikä suoraan sen perustuksen, tässä tapauksessa anturan läpi. Ja se kuorma suoraan siihen pilarin päälle sitten, kun se pilari sinne tehdään tuossa toisessa työvaiheessa. Tuo elementti menee 2 miehen painamana sitten sinne poras tehtyyn reikään. Seuraava vaihe on, että se elementti injektoidaan täyteen ja samalla kun se injektoidaan täyteen, sitä vedetään se sisäputki pois. Kallioon matkaan tuolla päässä sanotaan, että 5 metriä, täällä on sitten yli 15 metriä, että se savirinne menee näin. Ja tänne syvempään päähän laitettiin sitten pitkiä pilareita, että 10 metriä ja sitten tästä pikkuhiljaa sitten pienenee se pilarin koko tonne toiseen päähän. Että kyllä tämä edullisempi on kuin sitten tämä perinteinen menetelmä.